Hyvää huomenta. Tänään on tulossa aivan super jännittävä päivä. Tänään on Bodyn verkkokaupan avajaiset. Mä otan teidät mukaan tälleen My Dayn muodossa. Siis kylmät vedet naamaan on ihan parasta. Mä en aloita yhtäkään aamua ilman tätä. Mä ostin Japanista tämmöstä Damu-merkkistä ihonhoitoa. Tää on siis kasvuvesi ja tää on rasva. Mä en ole siis ikinä aikaisemmin ennen tätä tuotetta käyttänyt kasvovettä. Mä en edes tavallaan tiedä, mitä se tekee. Käytetään, koska tää on ihan mukavan tuntuista. Mä laitan sitten vielä vähän ihan normirasvaa. Ja tää on ihan supersöpö tää tämmönen suutin, mikä tässä on. Kattokaa tän matchan väriä ihan oikeesti. Ja mä tykkään mun matchan tujuna. Kipis. Siis mä oon niin odottavin fiiliksin tämän päivän suhteen. Mä en voi käsittää, että miten me ollaan jo tässä päivässä, kun Bodyn verkkokauppa aukeaa. Te ette käsitäkään, minkä duunin me ollaan tehty oikeasti ja mitä niin kuin tunteja ollaan käytetty tähän hommaan. Siis itkua, onnellisuutta, verta, hikeä, kyyneleitä, kaikkea. Siis mä oon vaan luottanut siis universumiin tässä hommassa, niin pian näette, että mitä tää päivä tuo tullessaan. Oikeasti can't wait. Nyt mä laitan ihan inasen meikkiä. Haluan vielä olla vähän semmonen ehkä ekstra ehostettu. Ai niin, tiedättekö te, kun tulee tolleen, että vahingossa tökkää tolla ripsarilla, niin älkää pyyhkikö sitä pois. Odottakaa, että se kuivuu ja rapsuttakaa se pois. Kätevää! Tässä on nyt mun päivän outfitti. Mä ajattelin, että mä laitan shortsit, koska tuolla ulkona on varmaan 30 astetta. Meille pitäisi tulla vielä pari pakettia. Niin katsotaan, että onko näiden sisältö sitä, mitä pitää. Siis kuka laittaa näin pitkän tyhjän oikeasti? Siis vittu mä sain sydärin. Nyt. Kattokaa tätä brunaa. Oikeesti. Jos joku ei sano, että tää on ultra dark, niin tämä on. Thank you. Meidän päivää ei tänään pilaa mikään. Et aina joutuu jonkun asian tekemään manuaalisesti. Se on niinku. Tilattiin vähän safkaa. Ja siis aivan ihanat kukat me saatiin Bodyn julkistuksen kunniaksi. Mun lemppari ruokafafasista on noi kukkakaalit. Ja sitten tämmönen mesesalaatti. Hirveetä huutamista täällä viimeiset. Oh my god, oikeesti. Mä jännittää niin paljon. Oikein. Siis mulla on sellainen olo, että mua itkettää. No mä varmaan alan itkeä. Mäkin varmaan. Verkkokauppa on avaina kaikille. Koirakin on ihan. Ja oikeasti kiitos kaikille 109 ihmiselle, jotka olette tilannut meidän uutiskirjeen ennen lanseerausta. Kiitos oikeasti. 100 000 ihmistä on nähnyt meidän julkaisut Instassa. Yes. Siis 100 000. Tultiin ostamaan mustetta, että saadaan teidän paketit liikkeelle. Julia pakkaa meidän ensimmäistä tilausta. Tulosten ongelmaa ja vähän kassa-ongelmaa. Niin kun, siis sellaista ongelmaa, että jengi ei saanut ostoskoriin tuotteita, mutta kaikki on korjattu, kaikki meni hyvin. Tämä meni tosiaan mediumi. Tämä oli meidän ensimmäinen tilaus. Jaas! Niin nyt ensimmäiset on pakattu tuolla. Ai että. Jengi saa vähän brunaa. Ollaan viemässä paketteja pakettipisteeseen. Julialle tulee vielä aamupakkaamista, koska siinä on tullut vielä muutamia tälleen illalla. Hän saa sitten huomenna hoitaa ne, mutta me hoidetaan nää. Mikä päivä. Just pääsin himaan. Nyt mä menen suihkuun.
Kiitän siis ihan joka ikistä ihmistä tästä päivästä, siis oikeasti. Tää oli niin kuin ihan yli odotuksien ja mä en malta odottaa tulevaa. Tästä on erittäin hyvä jatkaa. Nähdään Bodin sivuilla, nähdään mun omilla sivuilla ja nähdään mahdollisesti nyt myös YouTubessa. Ja hyvää yötä!